Mä meen Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hessen kaut himaa. Tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa. Mulla on majoneesi.
majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Hesen kaut himaa, tää on promo jeesi. Ihan perus kauraa, mulla on majoneesi. Mitä kelaat? Pökö, pökö, pökö. Se on niin mehevä ja se on niin söpö. Kaurainen Bökö by Pyhimys 495. Hesburger.